tässä esimerkki mikrottoman elämästä. Elämäni on siis... Hän ottaa katseen huoneeseensa ja hamuilee tietokonettaan. Ai niin. Kävin siis hakemaan piilarit tuolta kaupungin toiselta laidalta, niin sitten kotimatkalla jäin vielä puistoon. Miten se nyt sanoisi? Kävin katsoa, että onko se lastenteatteritapahtuma alkanut tai minkälainen meininki siellä on. Sitten näinkin, että aijaa, että täällä on kohta alkaa konsertti tunnin päästä. Nyt mä jäin vähän miettimään sinne, että sen alueelle niin kuin tonne puistoon, että menisikö sitten sinne konserttiin. No, siinä jossain joku 40 minuuttia ennen sitä konserttia, niin tuli okei, mä käyn kaupassa, hain vähän evästä ja sitten menen sinne keikalle. Jes, niin. Nautiskelin sitten vähän tällaisia nuggetteja, jotka oli oikeastaan aika hyviä. Vielä paistettu varmaan vielä, mutta tässä on semmoinen niin kuin tavallaan semmoinen niin kuin vähän karkeampi tämä pinta juttu. Musta se oli aika kiva vaihtelu. Ja sitten tällaista lime-aioli. No joo, niin tää oli tosi hyvä, lailla raikas. Ja sitten join myös sellaisen kuin voimasmuutien, mikä oli hyvä. Ja ostin tietysti kofeinitonta kahvia. Niin sitten menin sinne Kymi-sinfonietta-konserttiin. Kuuntelee klassista musiikkia, mistä minä nautin. Yes. Katsotaan tosiaan, mihin tää vlogi nyt vie, että... Mahdollisesti tulee nyt viikonlopun aikaan muutakin teatterihommaa ja sellaista. En varmaankaan siis tietysti voi kuvaa niissä mitään. Mutta jos mä päivittelen tänne ja silleen, ai niin, ja aratkaa mitä. Mulla on uusi naapuri ja uusi lemmikki, tai uusi kämppis, tai uusi vahti, orava. Joo, siis, niin. Mun parvekkeella on alkanut tuolla yksi orava, tai ehkä muutamakin. Mä en oikein tiedä, onko se yksi ja sama vai onko niitä monta. Se on niin ihana katsoa, kun se silti viteltää ja juo ja syö pikkukätösin ja... Niin, no jos tää tulee nyt tälleen, tämähän tulee nyt tietysti joskus, tää video joskus myöhemmin. Kuitenkin myöhäisesti, että hyvää äitienpäivää, mutta kuitenkaan en ole myöhässä, koska olen toivottanut teille nyt sitten nytten, joka on jo ennen äitienpäivää. Joo. Harveli. Pitkä matka edessä. Jonkun verran. Siis toisinpäin. Hyvän on enää matkaa. Nyt on niinku tavallaan rankifai. Kotiinpäin. Mä olin lastenteatteria tapahtumassa. Joo, olin siellä. Ja sitä ennen kävin myös perhettä moikkaamassa. Ja ei siitä sen enempää. Ja hieman yksityisyyttäkin tossa. Ei, mutta oli tosi jees. Siitä lastenteatteri tapahtumasta sen verran. Ehin sinne avajaisiin, mikä oli siellä ulkonäyttämällä. Se oli ihan hauska mieleen. Tää semmonen taikuriesitys. Taikuriesitys oli se. Ja sitten sen jälkeen meni semmoiseen kuin Salasaaren salanäytelmä, muistaakseni oli sen nimi kuitenkin. Niin se oli todella hulvaton. Siinä oli siis aivan erikoinen juttu, että mä menin kysymään sen avajaisten jälkeen siinä, että ehtiikö vielä sinne Salasaaren näytelmään. Sitten se lipun myyjä oli silleen, joo, kyllä sinne varmaan ehtii, että se on vissiin venys ne avajaiset, että sinne vaan. Sitten mä niin kuin silleen, että hetkonen, että eikö nyt tarvii lipun, siksi niin kuin olinkin siinä lipun myynnissä. Niin, että mulla ei niin kuin ollut lippua tietysti, en ollut osannut varautua, en tiennyt meenkö sinne vai miten. Niin siinä on semmoinen todella erikoinen homma juttu, että se lipun myyjä niin kuin sitten mainitsi siinä, että joo, että täällä on itse asiassa kaksi on perunut, niin sitten, että haluuks mä niinku ostaa yhden lipun. Oliko se yksi vai kaksi? Yksi tai kaksi joutui peruun, niin mä sain sit ostettu yhden lipun. Ja sillä, että mulla oli siellä paikka niinku sitten. Ja sitten mä etin sit tietysti ihan täys sali ja tällä etin, että voi itse minne mä tässä viitin niin kun ujuttautuu. Niin kiesin sen koko salin siellä, niin eturivissä oli yksi paikka. Ja sit mä ajattelin, no okei, mä menin sit tonne, kysyn, että onks toi vapaa paikka. Ja se oli vapaa paikka. Mä istuin siinä ihan eessä. Ai että, extempore life is sweet. No mutta ei.
Vielä viimeinen mäki ja kantamukset sit kotiin lepäämään. Eli tässä on tää lasten teatteritapahtuman ohjelma, niin katsotaan missä kaikessa mun tuli käytyä. Torstainahan mä kävin siellä Kymisinfoniatan konsertissa tossa illalla. Ja aloitettiin vähän semmoisella aikuisemmalla kulttuurielämyksellä. Ja sitten tänään perjantaina mä menin tänne, mikä tää nyt on, avajaisiin sinne. Ehin noin 20 minuuttia näkee suunnilleen. Sitten mä menin sen jälkeen tähän teatteriesitykseen Salasaaren salanäytelmä. Se oli aika hauska. Tosi hyvä meininki siellä salissa. Kaikki vaan hurras ja kaikkea huuteli sinne, kun ne kyseli ne näyttelijät kaikkea siinä. Se oli ihan tosi hauska elämys. Joo, huomenna on sitten lauantai. Ei tule varmaan huomen käytyykään. Joo, huomen sitten eteenpäivä lounaalle. Niin sellaista elämystä sitten huomiselle. Voi olla, että tässä vaiheessa lopetellaan tämä vlogi. Niin kiitos seurasta. Ja kesää kohti. Varmaan on jo kesä, kun sä katot tätä. Niin, tai ainakin joskus on ollut kesä. Niin tulossa kesä, niin hyvä kesä.